No niin, hyvää huomenta kaikille ja jatketaan Wintercardia, nyt tähän pitää vaihtaa viikonpäivä, koska tuossa ennen testasi jotain juttua, niin menin kuolemaan sitten, mutta eikö se perjantai ollut? Joku tämmönen, ettei se kyllä ainakaan lauantai ollut. Niin joo. Mä tarvitsen taas tuon poliisi, aina tuon muistama poliisi, nyt pitää kaataa tuo pois. Miksi nyt testasin, että oli se yksi katsoja kommentti, että mä jää niinku saa jäätymään. Kun laitetaan detailit vaterin täältä laittaa. Mutta en nyt tiedä kumpikon on parempi tämä. Että tää näet tämän veen pinnan. Missä näkyy tuon lainetiliplatus, mutta vesi on jäässä. Vai tämä. Että se näyttää ihan niinku oudolle. Pukittaa tämä. En tämäkään ihmistä niinku näytä, että mä oon jäässä. Mä niin jotenkin niinku koko järvi kadonnut tuon koonanta pois. Kahtokaa, miten tämä voi olla näin outo tämä? Niinku mitä helvettiä? No ehkä tuo on parempi sitten, se on niinku oikeesti jäässä, mutta... Nyt jatkuu taas Wintercardin poikaset ja... Mulla on nyt tuo temperatuuri ja palkkihan tulee kai siniselle. Jos mä nyt kuolen sen takia, niin mä herran kylältä herrään sitten. Niin tullaan tavallaan tällä kodin vankina hetki, pitäis varmaan tuolla laittaa joku sauna tai tämmönen päälle. No katsotaan, kun en oo tullu. Tai jaa, se ei oo kumpikaan vieläkään tullu. No, minkäs teet? Noni, aukko kiinni nyt sitä. Laitetaan sauna päälle. Ihan ekaaks, vaikka nyt ei välttämättä mennä ollenkaan, mutta laitetaan se päälle kuitenkin. Voisin jakso loppupuolesta mennä. Noin. Olipa muuten hieno heitto. Osuiko suoraan tuohon, että tulee veet tuohon? Kyllä, siinä näettekö mestari heittää tuon ämpärin tuohon. On sitä ennenkin viskattu. Nyt todennäköisesti että temperatuuri palkkia laske yhtään. Mitä hittoa? Mulla kämpässä niin sisällä niin kylmä. Auttaako kuuma suihku? Ei auta, kun putket on jäätynyt. Lämmin vesi ei toimi. No, jos putket jäätyy, niin varmaan se kylmä vesi jäätyy, joka näkee lämmin vesi, mutta... Sitten, pakko laittaa pökköä pesää. Otettekö teka jakson nuo, nyt ruvetaan käyttämään noita. Tässä on noin trickshotti. En sanois kiinnittää puuta, voi hitto, kun mä niin vanha ja... Miettikää niinku kuukaus, kun mepä vaan jo 30. Näin. Kynttilät kiippaa nekin lämmittää ihanasti. Nyt alkoi niinku laskemaan tuo temperatuuri. Nyt on kämpässä tuleet, kynttilä, kaikki, joulukuusi on siinä ihanasti ja... Mennäänpäs vaikka niitä päiväunille. Nyt se pitäisi niinku paistaa kasaamaan autoa, mutta kun mä tuonne ulos huomioon, kun se on niin saatanan kylmä. Joka on aika niinku hauska homma. Nyt se laskee tuo palkki tosi hyvin. Toki näyttää tuollaisen kuin niinku vihollinen tuolla pihalla. Kahtokaa tuommoinen joku niinku hirvi tai tuommoinen poro tuolla. Ja pärski, aivastus tuli, sori. Tuli oli kyllä muuten varmaan päällä, mutta... Joo. Olipa kyllä aika... Aikamoinen pärskäys. Nyt voi lähteä jo laskee. Joo. Mä oon tämmönen lumimyrsky, voi paskaa. Mitä mä kenen sotaat on valmiiksi, että tuossa on tuommoinen myrsky taas? Ja sä oot etupäätä äkkiä niinku laitella tänään kuntoon. Ja. Jääkö baarissa? En nyt tiedä kyllä kannattaa, kun se menee tuhlaamaan yhtään rahaa, kun mulla ei ole rahaa. Niin tuo tulee... Tuli se siihen joo. No ja sitten... Nämä... Nyt tässä muuten tarvittaa sitä tynnyriäkin tällä hetkellä. Tätä. Tää saa valottua oikealle puolelle, kun täällä ei oo niinku nähä kunnolla tässä.
Vaan sulatettaa satsuma ikkunat. Aika härski taktiikka tulee sulattaa. Saattaa vaan niinku ikkuna pamahtaa tai maalit kärsiä tossa. Anna mä tapit kiinni. Täytyy saa ekana tämän oikealle puolelle. Mitä sä nyt voi tehdä tänne, kun et sä pääs niinku... Mä oon tavallaan avuta kotona vankina täällä. Mulla on auto, mutta mä voin niinku oikein mihinkään mennä autolle, kun mulla ei niinku varaa tehdä mitään. Mutta pitänyt köyhä niinku amisviikonloppu, ei oo mitään, ei oo rahaa. Keli ei sali lähteä ulos muuten vaan. Ei voi tehdä yhtään mitään. Äläkään mä näe mitään tässäkään. Ei saatana. Mihin mä oon ryhtynyt? Mä oon vieläkään sitä ohtalamppua ja sitä hirvimodiukolta, kun ei nyt viikonloppuna saadaan se kohta onneksi. Jos saa aamulla periaatteessa äijä tulee sinne, niin mä voisin sen hampuhakkeen heti. Ei muista tarvii laittaa mitään pelin batterilamppua. Mä en tällä näe oikeesti mitään. Tämä on ton karu homma oikeesti. Tuleeko täällä kylmä tällä pihalla? Onko mikä mulla on niinku 13? Mä oon tullut 12 tai 13. Mitä mä nyt duunaan täällä? Ei tule millään kiinni vaan. Tuolta. Tulihan se sieltä. Noin. Mä täällä ei mitään kiinnikkää, juu. Nyt yrittää sokkona. Mä en oo itekään näe mitään tässä. Ne vihreä hohtalista ollaan oikeassa kohdassa. Ei. Voi vitsi. Eli okei, tarvitaan tuolla pysyllä tukemaan tuonne autotalliin, katsotaan. Mutta. Tässä on valot. Mä olin kyllä niin onnettomat, että... En tiedä, kun sitä enemmän haittaa sitten. Miksi sä sammutit sen? No niin, pakki päälle. Nyt on käkkäritä kaikki päälle. Näin. Tuossa kun äkku voi loppua, se voi palaa vaikka 2 viikkoa valot. Tälleen saadaan valoja. Olis tullut heti vaan tuota käyttää. Tässä turhaa niinku mennä aikaa, kun mä tappelen näiden kanssa. Auto kanssa niin pitäis niinku tästä päästä mahdollisimman nopeasti eroon tästä hommasta vaan. Eikä saa käyttää tähän yhtä liikaa aikaa tähän roskaan. Mutta sitten seuraava kiinni äkkiä. Mutta ei saa lähteä niin kylälle, ettei sammuta saunaa. Sitä ei saa tehdä virhettä. Muuten meillä pallaa talo, niin kuin tiedätte varsin hyvin. Sitähän se porukka toivottaa kyllä vaan polttaisi taloa. Mä tiedän, että kaikki on luvasta nauraa sille. Äkkiä 10 millistä tuohon. Nyt tuo ärsyttävästi nuo pyyhkiät pauhaa. Minpä niinku taas semmonen mystinen keli täällä. Noin. Nyt tarvittiin se 9 hommeli tuonne taakse. Eikö niin? Kyllä näin just. Kyllä se mestari tietää, hei. Noin. Eikä nyt tämä on viimeiset pitämässäkin tiistämäksi tätä hommaa sitä valmiiksi. Muutetaan meiltä tässä helvetin jakso tähän kasaamiseen.
Eli noin. Se nyt saa riittää tuo roska. Nyt tälläkin palo ne tulet. Oi, kahtokaa mikä hiilos on tullu. Otetaanko me makkaraa sen ennen kuin lähettää? Voiko se pelissä polttaa roskia tuolla? Mä oon jännä tämmösiä polttaa just niinku. Mut se heitti ne, ei vittu. Varmaan tässäkin klämpees. Kyrsät siihen niinku, noin. Appelsin niin tämä tölkki tällä kartonkin, että voi mitään, mutta makkarat kuitenkin trissee. Ja vittu, no niin. Meni mustaks, kos en sano edes mikään. En sano ääneen edes. Meni tonne hiilokseset saman tien pelipilalle. Mitä kypsyykö ne tässä edes? Ei sitä tarvitse välttämättä sanoa, kuitenkin mä niinku taso tässä. Kypsyy ne. Niin se välttämättä hohda paljon tuo hiiloseistua. Yltä mä vähän saattais ohtaa. Kyllä kun tässä kypsyy tässä. Eikä vaan pihvit tänne, kun tässä tehdään ruuat tässä nykyään sitten. Ja jätetään siinä niinku jotain pukillekin yksi. Pukki tykkää myös makkarasta. Ah, se sauna, mä laitetaan sauna kiinni, tänne ei jaksa mennä ollenkaan. Kylläkin pitää sitten istua saakeliin vartti. Lämmitettiin saunalla vähän kämppää. Nyt sitten otetaan aamu. Aamusta lähdettiin tuolla pösöllä tuonne kylälle hakemaan se ohtalamppu. Ja Jokke soittaa kännissä, että hakemaan. En varmasti hae. En varmasti, vaikka nyt olisi nopea hakea kyllä. Jää läpi, mutta mä en pääse sitä suolta, en pääse... En voi Jokkeen viiä oikomalla enää, kun se suo siellä naaraiteen kohdalla. Niin se ei tavallaan ole hirveästi nopeampi edes. Mutta joo, nyt tälleen. Näin. No kello on just 200, hyvä. Onneksi äijä ainakin saapunut sen, se on viikonloppusi on siellä. Paikan päälle. Mitä vittua, hei? Joo! Minäkö tuo asia kaadun, kun mä tulin tänne ulos? Onko tässä yöllä kaatunut yksi? Sullapa se oli yksi tehtävä. Vahtiakko yöstä, että se ei lähde mihinkään saatu, niin se on kylellään se auto. Tää hitto sä oot tuudannut tällä yöllä. Ootko nukkunut, saatana? Mä laitan vaan niinku tahalle tähän vahtimaan valot päälle, että se ei kukaan varasta autoa, niin se on kaadettu ympäri. Just. Eli täällä on käynyt kuitenkin jonnet käynyt kaatamassa auto. Saatanaa. Nyt on mukaan se jää se kestää. On kyllä aika niinku paska keli. Ei se nyt se detaisi homma voi sitä jäätä nyt poistaa, koska kuitenkin se moni on ollut meillä päällä. Näin. Onko tämä kuitenkaan toimi tämä vesistään, että tämä jäällä ajoo vai? Miksi tämä auto sammu? Me nyt ollaan pelimäistä järven pohjassa, niinkö? Joo. Nyt peli luulta, että meillä on järven pohjassa, hei. Eikö luulekin? Ihan varmaan luulee, koska auto sammu heti. Mutta miten tuu tätä, että voi sen niinku... Sehän niinku grafiikka vaan. Nyt kun mä en tuoda nyt peli toi, kaikki toimii hyvin. Niin katsotaanpa nyt. Vittu, vaan paljon vapaa päälle. Näin hyvä. Joo.
Ei, vittu, mulla oli se mori päällä. Ei, vittu, tämä homma oli vielä ihan niinku käsi. Mulla oli se nostomori päällä. Älä oveen kiinni. Ovi ja käteen mä kuoli. Auto lenti ilmaan, vastettui. Joo, sanotaanko näin, että... Miksi tuo vesi ei voi olla vain jäässä, että ei tarvitse sen kanssa tapella? Eli viimeksi mä etsin veden päällä. Jään päällä se toimi. Kun mä laitoin katsoja vihjeen mukaan tuo grafiikan niinku tavallaan pois päältä, nyt se sitten ei toiminut. Mä saman tien niinku tavallaan hukuin sinne pohjaan. Ja kävi silleen, että... No mä sen takia kuolin käytännössä. Ja nyt meillä pysyä ollenkaan sitten periaatteessa. Koska se nyt se hävisi jossakin taivaan tuuliin. Kun pääsee on moni, se pitäisi niinku tavallaan restartata. Niinku resetata. Tuskin niinku tuosta tuolla voimalla, millä se lentää tuonne kuuhun. Tuskin se tippuu maahan takaisin enää. Se on saa Marsia tuolla Jupiterin välissä kyllä menossa. Nyt kun mä kuolin, niin joo, mä en oikeasti täällä. Mä oon niinku oikeasti kylällä. Mä katsotaan, kun tuo on se äijä, okei. Okay. Joo. Nyt tämä niinku järvi on niinku nyt kahtokaa. Mistä mä nyt on sitten jäässä? Vaikka mä otin sen niinku se... Nyt se on päällä se Detailed Water. Niinku mitä helvettiä. On se niinku vähän niinku tolleen kyllä. En mä ymmärrä tää peliä. Nyt se näyttää, että mä näyttää ihan hyvälle tämä nytte. Mutta meillä on auto, millä mä pääsen kylälle enää sitten. Järkevästi. Nyt pysyä voi olla missä tahansa oikeesti. Se on nyt tavallaan harmi homma. No, paljon tuosta niinku... Aha. Mä en mennyt voida sieltä tattua. Sitten varmaan meni sinne takaisin sinne niinku pihalle, mistä haettiin se. No, käy vähän postantikulasta maksamaan 70 taas valtiolle. Mutta en tiedä, mitä tuo niinku venkassa tekisi oikeesti. Tätä katsotaan, näyttäisi, että olisi niinku ihan niinku liplattaisi aallot tuolla. Mennään lähemmäksi. Täällä niinku liplattaa aallot. Tai katsotaan kaukaa. Se on ihan auki, se on ihan kuin niinku peliässä. Mutta tuo on pois. Mutta ei olisi vettä ollenkaan, kahtokaa. Niin kuin olisi perään vielä meittu kuivia. Tässä kuitenkin on sitten vettä, kuuluu tuo liplatus. Joo. Täällä on tuo aina tuo Mode Frozen vaterina heittänyt samaa eroa, heittänyt kuin sarjaa ajaa. Ihan niin kuin ekaa päivästä lähtiin. Tai semmoista. Mitä hän nyt tähän sanoisi taas sitten? Miten ei näköjään tullutkaan lietelaskua uudestaan? Ihan se nyt kuumottelisi kyllä. Mitä nyt menussa painan se reset-näppäin tuossa. Niin on sitten ensi jakso alkuun sillä pösöisellä kylällä. Sen mä kyllähän saman tien lentämällä takaisin tuohon pihalle. Nyt tuo kuolema on niinku... No, minähän se itse niinku tavallaan jätin sen monin päälle, kun mä nostin sen vahingossa. Mutta mä se on sen veden pohjan upollut ilman mitään säätöä kyllä. Joo, haista kuule säänkin! En sano edes yhtään mitä ääneen. Näin. No niin kuin näette, pukki on makkara hakenut tässä yöllä. Kyllä se pukki on kova jätkä. Kyllä se tietää mikä on makkara ja mikä ei. Tuosta puuttuu makkara. Joo, mutta oikeassa hävisi, kun mä seivastan, kun seivas peli, kun mä kuolin sen jotenkin hävisi. Nyt täytyy muistaa, että niinku jakso meni taas niinku vähän niinku harakoille. Mutta silti on tyytyväinen, koska ei ollut minun vikaa täysin kaikki. Joo. Huomenna jatkuu, tai sitten pidetään välipäivä tästä pelistä. Voi olla, että
pelataan tuo kiinteistösimulaattori, katsotaan nyt. Mutta jatkuu kuitenkin tässä, kun jatkuu. Kiitoksia ja hei hei. Ai että kun on hyvä.